Yksi tärkeä asia, mikä monelta on varmasti saattanut jäädä huomioimatta, on vakuutukset. Eli vaikka kiinteistössä sinällään on täysarvovakuutus, niin sehän ei tarkoita sitä, että se vakuutus kattaisi tämän irtaimiston. Eli jos täällä jotakin onnettomuutta sattuu, tulipalo tai joku muu vastaava vesivahinko, niin kiinteistövakuutus korvaa vahingot sille rakennukselle, mutta tämä irtaimisto on edelleenkin vakuuttamatta. Yläkerrasta halkee putki, vesi valuu alakertaan. Jos ei ole irtaimistolle erillistä kotivakuutusta, se jää sen asukkaan omaksi vahingoksi. Eli kannattaa ottaa hyvin tarkkaan selville, minkälaisia vakuutuksia on olemassa ja minkälainen on se paras mahdollinen vakuutus juuri siihen omaan tarpeeseen.